videolla, niin ehkä mä olisin siitä enemmän ylpeä kuin mistään. En mä vissiin painostanut tarpeeksi, mä olin itse kuppilassa. Mä olin vitsi, että kuvatkaa se nyt ainakin. Joo, ei. Se oli kyllä kova. Se kirjoittaminen tässä alueella, että miksei voi olla niin nelosen välein, että tullaan. Katsotaan on seuraavaa. Kolme katsomista. Seuraava neljä. Thank you.
tässä semmosen, niin kun se jatkaa sit leuanvetossa.